Tervetuloa tänne Suomen kommunistisen puolueen ensimmäiseen verkossa tapahtuvaan kuntavaaliohjelman julkaisemistilaisuuteen. Toi kommunistien kuntavaaliohjelmahan tuossa juuri hyväksyttiin viime sunnuntaina puolueen keskuskomitean kokouksessa, ja siitä tuli tällä kertaa mun mielestä erittäin laaja ja hyvin paljon niin kun juuri kunta-asioihin sekä jonkin verran muuhunkin asioihin kantaa ottava ohjelma. Se on mun nähdäkseni hyvin ihmisten ja ympäristön niin kun hyvinvoinnista lähtevä niin kun kokonaisvaltainen ohjelma, ja siellä korostuu varsinkin työllisyys, eli se, että nyt tälle on laitettava vihdoinkin stoppi myöskin kunnissa tälle jatkuvalle työttömyyden kasvulle. Siellä korostuu lähipalvelut ja palvelut muutenkin, se, että ne pysyy julkisina, se, että palvelut on kaikkien saavutettavissa. Ja lisäksi lähidemokratia on hyvin vahvana osana meidän ohjelmassa. Se, että minkälaiset on kuntalaisten noi mahdollisuudet tällä hetkellä vaikuttaa omiin asioihinsa, niin on meidän mielestä ollut retuperällä aika pitkään jo. Kaikkiin näihinkin aiheisiin mennään tänään tässä tapahtumassa hiukan syvällisemminkin. Meillä on mun mielestä hyvä kärkiohjelmassa. Se on tänään tullut tuonne skp.fi-sivuille, jos haluatte sieltä samaan aikaan vilkuilla myöskin tätä tekstipuolta, mitä tässä käydään sitten alustajien kanssa läpi, niin se löytyy tuolta skp.fi/ohjelmat-sivulta. Laitoin myöskin äsken tuonne chattiin suoran linkin siihen. Ohjelmassa otettiin kärjeksi konkretia, siis aivan niin kuin niin konkreettista, että me sanottiin siinä ohjelmassa heti alkuun, että nyt on rahaa laitettava, otettava sieltä, mihin sitä ollaan turhaan laittamassa. Eli hävittäjähankinnat nostettiin kärkeen meidän tunnuksessa. Se on semmoinen rahareikä, joka on kommunistien mielestä ja monien muidenkin suomalaisten mielestä täysin turhaa rahan polttamista taivaalle. Me ollaan lähdössä ottaa kuntavaaleissa vaalivoitto. Se, että meillä on laaja ohjelma, missä otetaan paljon asioita huomioon, niin sehän ei ainoastaan, se ei riitä, vaan siihen täytyy ottaa mukaan vielä se, että me ollaan kommunisteina myös sen meidän ohjelman takana. Eli sitten kun me paikkoja kunnissa saadaan näissä vaaleissa lisää, niin me ei mennä sitä meidän ohjelmaa muuttamaan esimerkiksi sen perusteella, että saataisiin jonkinnäköisiä hallituspaikkoja tai muita paikkoja, vaan me pysytään sen takana. Me ei lähdetä sellaiseen kompromissipolitiikkaan porvareiden kanssa, mitä valitettavasti monet muut puolueet tekee. Mä oon Petra Pakkaleen Tiedonantajalehdestä, ja meillä on täällä tänään kolme alustusta. J.P. Väisänen, SKP:n puheenjohtaja, aloittaa kohta puoleen. Sen jälkeen Riitta Tynjä Jyväskylästä, kuntavaaliehdokas, puhuu. Ja sitten kuullaan vielä Tiina Santperin, SKP:n pääsihteerin, puheenvuoro. Ja sen jälkeen sitten, kun on kuultu nämä puheenvuorot, niin otetaan myöskin yleisökysymyksiä. Ja tunnin verran puhutaan ja annetaan J.P. Väisäselle nytten estraadi. Ole hyvä, J.P. Kiitos. Hyvät oli alkusanat, Petra, kiitos niistä.
On ihan selvää, että meidän pitää muuttaa politiikan suuntaa. Tämä poliittisen elitin ököttäminen ja kyykyttäminen ja sen märän ratin heittäminen ihmisten tarpeille päin pläsiä, niin sille pitää tehdä loppu tällaiselle kyykyttämiselle. Meidän tavoite on politiikan suunnan muuttamisen lisäksi monessa konkretiassa. Nostaisin esille yhden tärkeimmän, eli lisätyöpaikkoja täytyy luoda kuntiin. Mä sanoisin, että töissä kunnilla tai siellä meidän kaupungissa tarkoittaa sitä, että me ollaan töissä jossain ihan omassa. Kaikkien kuntalaisten yhdessä omistamassa, jossain sellaisessa, josta me yhdessä päätetään, jossa tehdään reiluja toimintatapoja ja jossa niitä myös noudatetaan. Ja Suomessa todella kunnat on tärkeässä asemassa työpaikkojen luomisessa ja tämän työllisyyden edistämisessä. Paras tapa kunnille hoitaa työllisyyttä on järjestää suuri osa palveluista itse. Näin työllistetään sitten kuntalaisia ja vahvistetaan sitä paikallistaloutta. Ja niin kuin Petra tuossa avasi, niin kyllä hävittäjämiljardit täytyy siirtää nyt työllisyyden edistämiseen siellä kunnassa. Mun kritiikki kärjistyy siihen poliittiseen eliittiin ja sen käynnistämiin ja käynnissä oleviin säästötoimiin, jotka vähentää kunnassa nyt jatkuvasti vakituisia työpaikkoja. Ja työttömyys lisääntyy, jos sanoo oikein hillitöntä vauhtia. Osa kunnista käyttää jopa ihan suruttaa hyväkseen työkykyisiä työttömiä määräämällä näitä tovereita töihin siis 9 eurolla päivässä. Tämä on aivan järkyttävää. Näin kunnissa rikotaan lakia kuntouttavasta työtoiminnasta. Nämä toimet, mitä poliittinen eliitti käyttää, ei auta kuntataloutta toipumaan, vaan se heikentää jatkuvasti sitä tärkeää paikallistaloutta. Ja tämä politiikan suunta pitää kääntää. Me tarvitaan edistää paikallistaloutta. Otetaan ne hävittäjämiljardit siihen käyttöön. Me kommunistit nähdään, että kuntien on mahdollista vahvistaa huomattavastikin omaa roolia työllistäjänä. Me voidaan tuottaa itse mahdollisimman iso osa meidän palveluista. Ja me voidaan tehdä sopimuksia vain sellaisten yritysten kanssa, jotka voi osoittaa hyödyttävänsä paikallisen toimintaketjun kehittämistä, jotka luo hyviä työpaikkoja ja pienentää myös hiilijalanjälkeä. Tämä toiminta on ihan mahdollista käynnistää kuntien omissa isoissa yksiköissä ja niiden hankinnoissa sekä niiden investoinneissa. Ja tämä tietysti johtaa kuntatalouden vahvistamiseen, sanoisin myös parempaan laatuun itse palveluissa. Meillä on näitä punaisia aloitteita, niin kuin pitää. Kuntien on käynnistettävä myös kokeiluja palvelujen järjestämisestä 2-6 tunnin työvuorossa. Me luotetaan, uskotaan niihin lukuisiin tutkimuksiin ja tuloksiin, joiden mukaan 6 tunnin taloustyöpäivä auttaa ihmistä jaksamaan paremmin. Se on ihan selvää, sairauspoissaolot vähenee tutkimusten mukaan. Ja historia on osoittanut, että työpäivän pituuden lyhentäminen on johtanut työn tuottavuuden kasvuun. Työn tuottavuuden kasvuun. Työn jakaminen edistää myös työllisyyttä ja se tuo sitä kautta myöskin niitä tarvittavia verotuottoja, tuloveroja. Kaikista näistä syistä johtuen tätä kokeilua, hyvät toverit, voidaan toteuttaa niin, että palkkoja ei lasketa. Sanoisin, että hävittäjämiljardit pistetään nyt edistämään työllisyyttä, työn jakamista ja 6 tunnin työaloitetta. Meidän on esitettävä nyt, ja sitä myöskin tehdään, annetaan tiukkaa kritiikkiä poliittiselle elitille. Nimittäin kuntasektorin työantajat on laiminlyöneet vastuunsa. Työkyvyttömyyseläkkeet on erityisesti kuntasektorilla yleistyneet, ja eläköitymisikä on laskenut voimakkaasti.
Tämä kertoo kuntasektorin leikatuista resursseista, niistä määrärahoista ja sen aiheuttamasta työntekijäpulasta. Työnantaja, eli kunta, poliittinen eliitti, joka sitä nykyisin johtaa, ei ole pystynyt ratkaisemaan tätä peruskysymystä. Myöskään toimenpiteet työpaikkakiusaamisen lopettamiseksi on ollut riittämättömät. Totta kai koronakriisin myötä psyykkiset työkykyriskit on kasvanut ja tämän takia työoloja on myöskin parannettava. Julkinen sektori säilyttää vetovoimansa tarjoamalla hyvät olosuhteet omilla työpaikoilla. Se on ainut tulevaisuus ja siihen pitää pyrkiä. Yhtenä isona kritiikin piikkinä sanon tässä myös sen, että on aivan väärää politiikkaa ollut, mitä on harjoitettu poistamalla eläkeputki. Se lisää ikääntyneiden tempputyöllistämistä ja kuntien vastuuta eläkeläisistä. Vaikka oikea vastaus olisi ollut työn keventäminen ja eläkeiän alentaminen. Eläkeläisten lisäksi toinen merkittävä ryhmä on tietysti nuoret. Nuorten työttömyys on kasvanut koronakevään aikana enemmän kuin työttömyys keskimäärin. Työttömiä nuoria oli siis työllisyyskatsauksen mukaan 56 400 toukokuussa 2020. Keväällä 19 työttömiä nuoria oli 28 500. 2013 voimaan tullut nuorisotakuu, se ei ole auttanut nuoria. Me tarvitaan nämä hävittäjämiljardit edistämään nuorten työllistymistä ja luomaan kesätyöpaikkoja. Tämä niin sanottu kilpailukykysopimus, se on heikentänyt työehtoja paljon kuntasektorilla, ja vaikka ne nykyiset kikytunnit onkin poistunut, ne on korvattu monilla aloilla muilla heikennyksillä. Ja tässä on tärkeää ymmärtää, että esimerkiksi naisvaltaisilla kunta-aloilla työehtoihin on tullut heikennyksiä, jotka ajaa työntekijöitä yhä pahempiin palkkakuoppiin. Ja ongelmat työssä jaksamisessa on konkreettisia. Useissa kunnissa turhaa aikaa vievät myöskin huonot tietojärjestelmät. Palvelujen kehittämiseksi tarvitaan nyt suunnanmuutos tähän politiikkaan ja panostusta työntekijöiden hyvinvointiin ja osaamiseen. Nämä hävittäjämiljardit tarvitaan nyt edistämään työntekijöiden hyvinvointia ja osaamista. Siksi kuntavaaleissa SKP. Kiitos J.P. Väisänen. Siinä lähdettiin loistavasti avaamaan heti meidän ohjelman kärkeä, eli työllisyyttä kunnissa. Sitten siirrytään Jyväskylään. Riitta Tynia, oletko valmis siellä kertomaan meille? Mennään palveluiden pariin. Kiitoksia Petra ja terveisiä tosiaan kaikille täältä Jyväskylästä, jossa paukkuu aika kova pakkanen. Mä keskityn tässä omassa puheenvuorossani nyt vanhuspalveluihin, joka on aika iso osa kuitenkin tällä hetkellä kuntien palveluista ja hyvin merkittävän siivun siitä viekin. Ja nyt ja varmaan tulevaisuudessa vielä entistä enemmän ja se meidän olisi syytä tiedostaa. Meillähän on viimeiset vuosikymmenet toitotettu sitä, että jokainen haluaa asua omassa kodissa elämänsä loppuun saakka. Ja kun tätä mantraa on toistettu, niin on oikeutettu sellainen tilanne, jossa vanhusten laitoshoito on purettu ja ikäihmiset ovat heitteillä omissa kodeissaan, koska vastaavasti avohoitoon ei ole satsattu riittävässä määrin. Suomi on pohjoismaisessa vertailussa ikävä kyllä häntäpäässä, kun katsotaan esimerkiksi vanhuspalveluihin käytettävien menojen osuutta bruttokansantuotteesta tai vanhuspalvelujen työntekijöiden määrää. Sen sijaan työntekijöiden työpaine on tutkimusten mukaan Suomessa Pohjoismaiden korkein, eli ei kovin mairittivalta vaikuta nämä meidän suomalaisten sijoittuminen Pohjoismaiden vertailussa. Kotihoidossa työntekijät uupuvat tällä hetkellä venyessään jaksamisensa äärirajoille, kun pyrkivät auttamaan vanhuksia niin, että voisivat antaa heille näiden tarvitseman avun ja tuen.
kotihoidossa oleva vanhus kuitenkin usein kokee olevansa yksinäinen ja turvaton, koska alati vaihtuvilla työntekijöillä ei ole heille riittävästi aikaa. Me voimme jatkuvasti lukea ongelmista, mitä kotipalvelussa työntekijöiden ja asiakkaiden tilanteet on. Ja sen takia me ollaan SKP:ssä tultu siihen tulokseen, että on ihan selkeä, että meillä on vaatimus se, että vanhusten kotihoitoon tulee laatia hoitajamitoitus, ja sitä varten kunnille on varmistettava lisärahaa valtion budjetista. Toisaalta kotihoidon ongelmista myöskin yhtenä nostaisin esille sen, että kotihoidossa tällä hetkellä hoidetaan liian huonokuntoisia ja raskashoitoisia vanhuksia, koska ympärivuorokautista hoitoa tarjoavia paikkoja on aivan liian vähän. Tämä tilanne on epäinhimillinen niin vanhusten, hoitajien kuin myös tilanteesta huolissaan olevien omaisten näkökulmasta. SKP vaatiikin, että kuntiin on nopealla aikataululla saatava tuntuvasti lisää laadukasta ympärivuorokautista hoivaa tarjoavia paikkoja. Me kaikki muistamme, kuinka keväällä 2019 vanhusten hoivakriisi nosti esiin räikeitä epäkohtia etenkin yksityisissä hoivakodeissa. Tarkoitus, tuo kriisi on jäänyt koronan varjoon, mutta ei se sieltä minnekään ole hävinnyt. Edelleen tarvitaan viranomaisvalvontaa sekä valppautta työntekijöiden ja omaisten taholta. Ehkä yhtenä asiana kuitenkin tästä kriisistä nousi esiin se, että vaaditaan tietynlaisia muutoksia. Ja viime lokakuussahan tulikin voimaan vanhuspalvelulain muutos, jossa säädetään hoitajamitoituksesta. Sen tarkoituksena on ollut, että hoivakodissa olisi riittävästi nimenomaan koulutettuja hoitajia, joiden työaika kohdistuisi vanhusten hoitamiseen eikä siihen muuhun välityöhön. On arvioitu, että lain myötä tarvittaisiin hoivatyöhön noin 4500 uutta työntekijää. No, tämä tietenkin nostaa kustannuksia, sehän on selvä asia. Mutta nyt vaikuttaa siltä, että puolueet, jotka eduskunnassa ajoivat vanhuspalvelulain sinänsä hyvän muutoksen, eivät ymmärrä kunnissa, että sen lain toteuttamiseen vaaditaan rahaa. Jo nyt on ikävä kyllä nähtävissä, että kunnissa hyvin tarkkaan katsotaan, ketä ohjataan rahaa vievään tehostettuun hoivaan. Moni tarvitsisi päästä sinne, mutta ei pääse, koska kunnassa nyt katsotaan sitä, että se on niin kallista tämän uuden hoitajamitoituksen myötä. Minusta on tärkeää nyt, että kunnissa sekä omaiset työntekijät että myöskin päättäjät olisivat valppaana tämän suhteen, että laki todellakin palvelisi sitä, mihin oli tarkoitettu. Me kaikki tiedämme, että Suomessa on rahaa. On poliittisen tahdon kysymys, mihin se kohdennetaan. Ostetaanko hävittäjiä vai palkataanko hoitajia? Kommunistien mielestä vanhuksille tulee taata ihmisarvoinen elämä myös elämän ehtoopuolella. Siihen meillä kyllä on varaa. Olen sitä mieltä ja varmaan kaikki te muutkin. Kiitos. Kiitos Riitta Tynjä. Se on iso osa jatkuvasti meillä kommunisteilla keskustelua, se mitkä on niin kuin, miten palvelut järjestetään meille ja miten niitä omistetaan. Et se on niin kuin ollut se jatkuva yksityistäminen ja ulkoistaminen, niin mitä hyvää se on tuonut? Semmoisen kysymyksen mä heittäisin ilmoille. Eikö olisi parempi, että yhdessä omistetaan ja tuotetaan nämä palvelut? Mutta sitten seuraavaksi lähdetään puhumaan siitä, mitä me ajatellaan demokratiasta ja kuinka se tuotaisi lähelle ihmistä, vai näinkö oli, Tiina Sandberg? Ole hyvä. Näin on. Ajattelin valita tuolta meidän laajasta ohjelmasta, jossa toki niin kuin riittää valinnan varaa, että siellä on melkein 20 sivua tärkeitä asioita. Mutta halusin nostaa tähän puheenvuorooni esiin nimenomaan demokratian. SKP hakee näissä vaaleissa paikkoja kuntien valtuustoista, mutta ei siksi, että se on parlamentaarisen puolueen oletettu velvollisuus, eikä siksikään, että nostettaisiin yksittäisiä ihmisiä valtaa. Me SKP:ssä halutaan, että asukkaiden itsehallinto sekä osallistumis- ja vaikuttamismahdollisuudet toteutuvat kunnan toiminnassa, ja että kunta ihan oikeasti edistää asukkaidensa hyvinvointia ja alueensa elinvoimaa
sekä järjestää asukkailleen palvelut taloudellisesti, sosiaalisesti ja ympäristöllisesti kestävällä tavalla. Näinhän nykyään ei läheskään aina ole, valitettavasti. Me SKP:ssä tiedämme, että asukkailla on halua ja tietoa vaikuttaa oman asualueensa ja kotikuntansa asioihin. Ja näitä mahdollisuuksia siihen tulee lisätä sen sijaan, että keskitetään päätösvaltaa pormestarimalleilla, sote-maakunnissa tai esimerkiksi kaavoituksessa, jossa halutaan kaventaa ihmisten mahdollisuuksia esimerkiksi tehdä valituksia. Sen sijaan on kehitettävä lähidemokratiaa ja osallistuvaa budjetointia, ja tietoa on saatava, jotta voi vaikuttaa oman asuinalueensa ja kotikuntansa asioihin. Sen sijaan nämä pyrkimykset, joilla keskitetään päätösvaltaa siinä pormestarimalliin, sote-maakuntiin ja muuhun, ne on jätettävä pois. Me ei haluta jatkaa sillä tiellä, koska se johtaa ainoastaan demokratian heikentymiseen ja kaventumiseen. Päätösvalta keskittyy tietyille ihmisille ja muut suljetaan siitä pois. Me halutaan enemmän lähidemokratiaa ja osallistuvaa budjetointia. Todellista päätösvaltaa asukkaille ja niille heidän valitsemilleen edustajille. Nämä pormestarimallit, jotka on mallinnut jo monta kertaa, ja lautakuntien supistamiset, ne lisää sellaista näennäisdemokratiaa samaan aikaan, kun ne karsii todellisia vaikuttamisen paikkoja. Osallistamista on kunnissa tehty iät kaiket, vaikka kuinka kauan, mutta se on lähinnä tarkoittanut sitä, että on mahdollista osallistua esimerkiksi erilaisiin kuulemisiin, ja jos oikein hyvin käy, niin voi ehkä toivoa jotain siellä kunnassa. Mutta SKP lähtee siitä, että tämä ei todellakaan riitä siihen, että toteutuisi todellinen kuntalain tarkoittama demokratia ja päätöksenteko. Kunnissa on valitettavasti paljon demokratiaa rajoittavia käytäntöjä. Mä haluan nyt nostaa tässä esiin erityisesti kaavoituksen. Sen takia, että se vaikuttaa valtavasti ihmisten ympäristöön, niihin paikkoihin, joissa ihmiset liikkuu, elää päivästä toiseen. Ja siihen liittyy myös valtavan suuret taloudelliset intressit. Ja me ollaan sitä mieltä, että asukkaiden osallisuus ei saa jäädä kaavoituksessa näennäiseksi. Se ei voi olla sellaista, että asukkaita todellakin vain joskus kerran 10 vuodessa kysytään mielipide ja sen jälkeen heidän pitäisi olla hiljaa. Täällä Helsingissä on karmeita esimerkkejä siitä, että mihin tällainen asenne kuntalaisiin ja kuntalaisdemokratiaan sen väheksyminen johtaa. Täällä on päädytty tilanteeseen, jossa voi sanoa, että Helsingin johto ja hallinto on suorastaan sodassa asukkaita vastaan. Siitä kertoo Pirkkolan metsän ja Kumpulan kallioiden tapaukset. Molemmissa asukkaat jätettiin kaavoitusprosessin passiivisiksi seuraajiksi, joita ei oikeasti haluttukaan mukaan päättämään yhtään mistään. Ja siinä vaiheessa, kun nämä asukkaat sitten päätti, että he haluavat vaikuttaa ja sanoa oman mielipiteensä, vaikuttaa omaan ympäristöönsä, niin heihin suhtauduttiin häiriötekijänä, ei ollenkaan tasavertaisina kuntalaisina. Tämä on täysin sietämätöntä. Kaavoitus on tärkeää myös sen takia, että kuntien palveluihin, rakentamiseen, kaavoitukseen, hankintoihin liittyy monenlaisia riskejä korruptiosta. Niitä on lisännyt kilpailuttaminen ja yhtiöittäminen sekä päätöksenteon keskittäminen. Valmistelun vähäinen julkisuus ja etenkin asioiden siirtäminen liikesalaisuuksien piiriin. Näitä kaikkia riskejä liittyy myös sote-maakuntien muodostamiseen. Sielläkään niitä ei ole riittävästi käsitelty. SKP:n mielestä kuntien päätöksenteon tulee olla avointa ja julkista. Asukkaiden tiedonsaannin ja osallistumisen laajentaminen on tärkein keino ehkäistä ennalta korruptiota. Valmistelussa on oltava erilaisia vaihtoehtoja, joihin asukkailla on mahdollisuus vaikuttaa. Nykyisin muilta suljettuina pidettävät kunnanhallituksen ja lautakuntien kokoukset on avattava julkisiksi. Kuntien keskeisten johtajien työtehtäviin liittyvistä tapaamisista pitää olla julkiset kalenterit, jotka kuka tahansa voi tarkistaa, ketä meidän päättäjät oikeasti tapaa, ketkä heitä pääsee loppaamaan.
ja jääviyssääntöjen valvonta pitää olla tarkkaa. Kuntalaisten on voitava olla varmoja siitä, että päättäjien tekemät päätökset ja tekemiset kestävät päivänvalon. Ja se varmistetaan parhaiten päästämällä asukkaat itse mukaan päätöksentekoon. Sillä taataan myös paremmat päätökset, koska kuntalaisilla on tietoa paikallisista asioista ja se on kunnissa voimavara, ei uhka. SKP teki valtavan työn viime vuonna kerätessään kasaan yli 5000 kannattajakorttia koronavuodesta huolimatta. Se työ tehtiin siksi, että me voidaan nyt näissä vaaleissa osallistua niihin samalta viivalta muiden puolueiden kanssa. SKP asettaa omat listat kymmenissä kunnissa ja kaupungeissa, mutta siitä huolimatta me ollaan myös päädytty muodostamaan yhteislistoja muiden muutosta haluavien kanssa. Me pidetään yhteistyötä meidän politiikkakäsityksen keskeisenä tavoitteena ja halutaan toteuttaa sitä myös näissä vaaleissa. Demokratia on aivan liian arvokasta, että se voitaisiin jättää vain puolueiden käsiin. Demokratia ei saa olla hallinnointia tai sopimusten suhmurointia. Sen on oltava elävää yhteistyötä tasavertaisten kuntalaisten kanssa. Ja SKP:ssä me uskomme, että vain näin on mahdollista asettaa ihmisten ja ympäristön etu rahan vallan edelle. Kiitos. Kiitos Vilma oikein loistavasta alustuksesta demokratian aiheisiin. Yleisölle annetaan nyt puheenvuoroa ja voi kommentoida, voi kysyä. Täällä on selkeästi nyt paikalla väkeä, jotka ovat myöskin olleet hyvin paljon mukana tässä vaaliohjelman teossa. Sillä välin, kun etsitte sieltä niitä yloslaitettavia käpäliä, jolla voitte pyytää puheenvuoroa itsellenne, niin annan semmoisen vinkin tuohon äskeiseen Tiinan puheenvuoroon liittyen, eli tuolla osoitteessa www.tiedonantaja.fi, niin siellä on tällä hetkellä teoriapuolella sellainen hyvin syvällekin menevä Jari Karttusen teksti kunnallisesta demokratiasta ja siitä, miten se on vaikuttanut työväenliikkeenkin kehitykseen Suomessa. Ja siellä avataan hyvin sitä, mikä on se kommunistien näkemys kunnassa tehtävästä demokratiasta ylipäänsä, ja että se on just se yksikkö, mikä on lähimpänä asukkaita, ja se oikeasti toimiessaan on tälläkin hetkellä aika hyvin demokratian, voi toimia hyvin demokratian edistäjänä, jos sitä käytettäisiin sillä tavalla, kun se on suunniteltu käytettäväksi. Tuleeko puheenvuoropyyntöjä yleisöstä? Alan hiukan jo tässä onkimaankin niitä. Liisa sieltä nosti videolla käpälää, niin laitetaan tuosta, laitat mikkiä päälle, niin saat puheenvuoron. Joo, mun reaktiossa ei löydy tätä puheenvuorokäpälää, oli vain ne taputuskäpälät ja peukkukäpälät. Hieno ohjelma ja hienot niin kun nämä nostot sieltä ohjelmista. Sen kuunnellessa tuli mieleen näissä molemmissa Riittaa ja IPT, että mitenkä myöskin niin kun asioiden suunnittelussa ja hallinnoinnissa on, korostuu se, tai, ja mistä niin kun sit ongelmia syntyy myöskin siitä, että niin kun koko hallinto niin valtiossa kuin muuallakin on niin kun tämmöistä niin sanotaan siiloutunutta, eli hyvin niin kun kapeasti näin alhaalta ylös, mutta ei niin kun sitten nähdä sitä, että miten kaikki vaikuttaa kaikkeen. Ja tietenkin no esimerkiksi tässä Riitan vanhuspalveluissa, kyllähän sen nyt, no siinä ei varmaan ole edes siitäkään kysymys, vaan siitä, että halutaan mennä niin vähillä resursseilla kuin suinkin, mutta kuitenkin kun sanotaan, että tämä tehostettu
hoiva-asuminen tai mikä se virallinen nimi nyt on, niin se on tietenkin se on kallista. Paljon kalliimpaa kuin se, että ne vanhukset, ketkä pystyis ja haluaisi olla kotona, jos saisi vähän enemmän sinne tukea, niin sehän olisi paljon halvempaa ja niin kuin kaikille osapuolille edullisempaa. Mutta niin kuin ei voi kuin ihmetellä, että miksei sitä voi sillä tavalla panostaa. Ja sitten myöskin se, että mitenkä se kotihoito, me on sitä monta vuosikymmentä voinut seurata erilaisissa rooleissa ja syrjästä ja sivusta. Että silloin kun se on niin kuin kehitetty kotihoito, niin se on ollut tämmöistä, että hyvin paljon on annettu niin kuin sit kodinhoidollista apua. Nythän se on karsittu kokonaan. Se on vaan niin kuin sitä sen ihmisen auttamista ja sitäkin minimitasolla lääkkeenjakoa ja tämmöistä. Ja sitten niin kuin siivoukset pitää tilata jostakin siivousfirmasta ja ateriapalvelufirmasta. Ja se on semmoinen niin kuin palapeli, joka vie asioita hoitavalta omaiseltakin jo voimat. Ja näin. Et niin kuin hyvin yksinkertaisilla asioilla, että jos niin kuin vähän lavennettaisiin sitä kotihoidon profiiliakin ja sitten sitä työväkimäärää, niin siellä varmasti niin kuin moni vanhus aivan niin kuin todella tyytyväisenä pärjäisi kotona ja siellä, missä haluaakin olla. Ja sama oli sitten tuossa JPS, kun ajattelin sitä nuorisotyöttömyyttä, niin siellä jos missä niin kuin näkyy se, että mitä, erityisesti miten kaikki vaikuttaa kaikkeen, että ketä nämä on nämä nuoret työttömät. No osa on semmoisia, ketkä on ammattiin valmistunut, mutta kenellä se ensimmäisen työpaikan saa löytyminen on vaikea. Mutta sitten on paljon semmoisia, ketkä, kenellä on niin kuin vähän hukassa elämä, eikä oikein tiedä, että mitä tekisi. Sehän on ihan niin kuin tämä koulutuspoliittinen suunta, että 15-vuotiaan pitäisi niin kuin tietää, miksi hän haluaa isona. Tai sitten korkeakouluopintoihin menevän, niin pitäisi, kun nyt pitää mahdollisen nopeasti pitäisi sieltä putkesta valmistua, niin siihen joku 8-19-vuotiaan pitäisi tietää, pitäisi olla valmis urasuunnitelma, mutta eihän elämä semmoista ole. Ja sitten hirveän huonosti on niin kuin näitä vähän myöhemmällä iällä, kun elämä selkiytyy, niin niitä mahdollisuuksia on kouluttautumismahdollisuuksia sitten vähän huonommin, varsinkin korkeakoulutasolla asti. Et kun ajattelee, että miten tiedossa on, että pitäisi alkaa se varhaiskasvatuksesta asti. Tiedossa on, että siellä jo näkyy niitä, kenellä saattaa olla oppimisen ongelmia ja sun muuta niin, ja koulussa pitäisi olla pienemmät luokat, enemmän koulunkäynnin avustajia, pienryhmiä, kaikki tämmöisiä. Ja pidettävä huoli, että jokainen, joka peruskoulun päättää, että ne nyt todellakin, kun sanotaan, että sieltä tulee niin kuin jopa hyvin niin kuin huonosti lukutaitoisia, ketkä niin kuin näennäisesti osaa lukea, mutta tekstin ymmärtäminenkin. Totta kai se vaikeuttaa jatko-opiskelua. Tämä on hyvä asia, että oppivelvollisuutta jatkettiin, mutta ei se pelkkä velvollisuuden lisääminen, vaan pitää myöskin panostaa sitten siihen koulutukseen ja toisen asteen ja sinne erilaisia koulutuksia. Että Suomessa edelleenkin oppisopimuskoulutus on hirveän, sitä käytetään paljon vähemmän kuin missään muualla ja se on hyvä niin kuin kouluttautumistapa. Kun Suomessa on tämä paradoksaalinen tilanne, että toisaalta on pulaa koulutetusta työväestä ihan niin kuin ihan tämmöisen niin kuin, ammattiopistotasoiselta alkaen. Siis tämä ristiriita tuntuu hullulta, kyllä niin kuin, jos siihen paneutuisi, niin se kyllä, niin kuin, jos sillä tehtäisiin enemmän kuin mitä nyt tehdään, niin se auttaisi hirveän paljon ja että niin kuin saataisiin syrjäytymisuhan alaisia nuoria niin kuin, ohjattua niin kuin elämän alkuun ja kouluttautumaan ja löytämään sen, mitä ne haluaa tehdä. Sehän on ennen kaikkea se, että sit kun löytyy se motivaatio, niin sitten löytyy sitten intoa ja oppimista ja kykyä ja tulee valmista.
ei muuta tälle erää. Kiitos. Kiitos Liisa Taskinen, SKP:n varapuheenjohtaja. Sitten Riitta oli pyytänyt puheenvuoroa, ole hyvä. Joo, Liisa nosti tuossa tätä vanhuspalveluja vähän toiseltakin kantilta esille, niin siihen olisi itse jatkanut vielä sellaisen, että eihän kaikki ikäihmiset tarvitse tosiaan niin kuin tämmöistä raskashoitusta, eikä myöskään välttämättä edes kotipalvelua, mutta se, että jos meillä olisi niin kuin ikäihmisille tarjolla päiväkeskuksia tai esimerkiksi eläkeläisjärjestöille niin kuin tiloja, jotka ei maksaisi ihan jumalattomasti, niin tavallaan se on semmoista ennaltaehkäisevää työtä. Mutta että kun se ei ole lakisääteistä, niin helposti kunnissa sitten niistä nipistetään, että Jyväskylässäkin nyt tämän vuoden alusta lakkautettiin 5 vanhusten päiväkeskusta, mikä on täysin järjetöntä. Että sittenhän nyt ihmiset jää yksin sinne 4 seinän sisälle ja kohta tarvitsevat sitten sitä raskaampaa laitoshoitoa tai muuta vastaavaa, että joka tulee sitten kunnalle kalliimmaksi. Kiitos Riitta. Puheenvuoroa pyytää myöskin Jiri Mäntysalo, kommunistinuorten puheenjohtaja. Ole hyvä, Jiri. No niin, nyt toimii mikki. Kiitos ja hyviä alustuksia ja puheenvuoroja tuossa edellä. Siitä tuli hyvin nostoja otettua meidän laajasta ohjelmasta. JP ja Liisa puhuu molemmat tuosta nuorisotakuusta ja se mainintahan oli kommunistinuorten toimesta tehty tähän meidän ohjelmaan, ja nuorisotakuuhan lähti silloin aikoinaan liikkeelle aika kunnianhimoisilla tavoitteilla, mutta se ei ole niitä tavoitteitaan lunastanut, eikä tuonut sitä hyötyä, mitä annettiin ymmärtää silloin vuosia sitten, kun nuorisotakuu lanseerattiin, ja eräällä tapaahan se on ollut vaan tällainen niin kuin lumetoimi, jolla on voitu niin kuin kuitata ne velvoitteet niin kuin työllistää nuoria, että ohjataan johonkin työllistämispalveluun, vaikka niillä välttämättä ei olisi mitään merkitystä sen työllistämisen kannalta, että saadaan jotain kirjattua, että jonkinlaista palvelua on tarjottu. Eli sen takia täytyisi niin kuin nostaa esille, SKP nyt nostaa esille sen kuntien velvoitteen ja potentiaalin niin kuin työllistää ihmisiä. Ja kaikkiaan lähtee niin kuin siitä, että niitä työpaikkoja on saatavilla, ja koska tekemätöntä työtä Suomessa riittää, niin kuntien täytyy luoda niitä työpaikkoja, avata niitä niin kuin mahdollisuuksia päästä töihin. Ja sitten muutama sana, tuossa tuli koulutuksesta myös aikaisemmin mainittua, niin siihen tietenkin nyt kun on tämä oppivelvollisuuden pidentäminen, astuu voimaan, niin ihan hyvä muutos, mutta sen lisäksi tarvitaan ehdottomasti niitä resursseja siihen koulutukseen. Eli niin kun mikään toimi ei tule olemaan semmoinen taikatemppu, mikäli sitä rahaa ei ole kunnilla järjestää niitä palveluita, ja se oikeus niin kun laadukkaan opetukseen ja koulutukseen niin kun ei toteudu. Ja tälläkin hetkellä edelleen niin kun vaikka ilmeisesti jonkin verran on tullut korotuksia koulutusmäärärahoihin, niin silti kärsitään kunnissa siitä, että ammattilaisia ei ole varaa palkata riittävästi, ja ryhmäkoot on liian isoja, mitkä haittaa opetusta. Ja nyt on jopa väläytelty osittain koronan varjolla, että voitaisiin alkaa muuttaa lainsäädäntöä sillä tavalla, että mahdollistettaisiin etäopetus niin kuin, nykyistä laajemmin tai aiempaa laajemmin niin kuin, sillä tavalla, että aletaan karsiin sitä oikeutta lähiopetukseen. Ja tässähän tietenkin monilla kunnilla on se ajatus, että saadaan säästettyä niin kuin, rahaa sillä, että aletaan karsiin sitä oikeutta lähiopetukseen. Ja SKP:hän on myös sitä mieltä, että rahan tai niin kuin, kustannussyihin vedoten niin oikeutta lähiopetukseen ei tule karsia, vaan että niin kuin mahdollisuudet koronaturvalliseen ja laadukkaaseen lähiopetukseen tulee turvata kaikissa kunnissa opiskelijoille ja oppilaille. Lisäksi monia nuoria tai monet nuoret tällä hetkellä kärsii esimerkiksi mielenterveyteen liittyvistä niin kuin haasteista, ja
ongelmista, niin SKP esittää tässä ohjelmassa myös sitä, että matalan kynnyksen mielenterveyspalveluihin tulee olla niin kuin parempi pääsy tai niin kuin niiden saatavuus tulee olla paremmin turvattu ilman lähetettä. Eli juurikin tämä matalan kynnyksen niin kuin palvelu, että sun ei tarvitse käydä sitä niin kuin lääkärirumpaa siinä ja saada niitä lähetteitä, että sä saat sitä palvelua, vaan että mielenterveyspalveluihin tulee olla matalalla kynnyksellä hyvä saatavuus. Joo, tässä kaikki tällä erää. Kiitos. Kiitos, Siri Mäntysalo. Sitten oli Väisäsen JP, Tassu pystyssä, ole hyvä. Kiitos. Ja kiitos Jirille, kommunistinuorille, hyvästä osallistumisesta ja tästä puheenvuorosta mielenterveyteen, koulutukseen ja työhön liittyen. Samoin Liisalle kiitoksia puheenvuorosta. Kommunistinuorilla ei pelkästään ole asiat kohdallaan, kun katselee kuvaa, niin teillä on selkeästi siellä kirjahyllykin ihan kohdallaan, siellä on pääomaa ja se selkeästi vaikuttaa näissä puheissa. Se on hyvä. Musta Liisa nosti hirveän hyvin tuossa sun puheenvuorossa sen, että joskus nuorilla on elämä hukassa. On vanhemmillakin joskus elämä hukassa. Ja hyvässä yhteiskunnassa se elämä saa joskus ollakin hukassa. Mutta meillä on vain sellainen kriisi, että meidän päättäjät, ne on hukassa. Tämä poliittinen eliitti on hukannut arvonsa ja sen, että mitkä on tärkeitä. Ja sitä vastaan me nyt tässä nyt kamppaillaan. Koska jos tämä poliittinen eliitti ymmärtäisi, että mitkä arvot on niin kuin ensimmäisenä, niin se ei olisi hukannut sitä ideaa, että ihminen tarvitsee sitä työtä. Se on aivan hukassa, koska vaan sitten pitäisi olla sellainen tilanne, että sillä työllä pystyisi jokainen sitä omaa perusturvaa rakentaa ja oman perheen perusturvaa rakentaa. Ja että jos sit sellaista työtä ja sitä perusturvan rakentamista ei ole, niin sitten me tarvitaan kaikille yhtäläinen perusturva. Se on hukassa. Poliittinen eliitti ei ajattele näin, mutta meillä on tällainen ajatus perusturvasta tällä hetkellä 1200 euroa perustuen EU:n köyhyysrajaan. Sitten samoin mä tykkäsin Liisan lisäyksistä tuohon vanhuspalveluihin. Ja musta meillä on aivan siis hirveän selkeä idea tässä kohtaa. Että me ei oikeasti nyt tässä tilanteessa nosteta ylös niitä hävittäjiä, vaan me nostetaan ylös ne sängyistä ja lattialle tipahtaneet kaikki hoidosta pudonneet, kaikki turvaverkoista pudonneet, ne me nostetaan ylös. Kiitos, JP. Näin me todellakin tehdään. Tiinalla oli käpälä pystyssä. Ole hyvä, Tiina Sandberg. Joo, mä pahoittelen, jos nyt kuuluu niistämistä. Täällä yhtäkkiä huomasin, että hieman vetää ja mulla tulee kylmä. Ja sitten nenä reagoi siihen. Ei ole kyseessä koronainfektio, todennäköisesti ei tarvitse säikähtää. Mä halusin vielä tähän loppuun käyttää puheenvuoron siitä, että ensinnäkin niin meidän tämä ohjelman laatimisen prosessi onnistuu tänä vuonna oikein mainiosti tai näissä vaaleissa loistavasti. Me saatiin siihen meidän ohjelmaan osallistettua kymmeniä ihmisiä tekemään sitä, kirjoittamaan sitä tekstiä. Ja se on todella tärkeää, koska se tuo siihen lopulliseen asiakirjaan sellaisia näkökulmia, joita siinä ei muuten olisi ollut. Ja itse asiassa sitten, kun olin sitä tuossa vielä laittamassa viimeiseen muotoonsa, niin huomasin kyllä vielä sellaisia näkökulmia, jotka seuraavaan ohjelmaan täytyy myös ottaa mukaan, eli sitä voi laajentaa. Ja ihan siis se tällaisen yksinkertaisen asiakirjan laatiminen jo osoittaa sen, että ihmiset toimii parhaita ja tekee parhaita päätöksiä silloin, kun mukana on paljon erilaisia ihmisiä. Ihmisiä, joilla on erilaiset kokemukset, jotka eivät jaa kaikki samanlaista maailmankuvaa tai käsitystä siitä, että miten asiat on, koska silloin joutuu käymään keskustelua, joutuu perustelemaan ja joutuu ottamaan huomioon asioita. Ja aika usein tuntuu, että sellainen keskustelu yhteiskunnasta puuttuu, ja se on myös sellainen, joka me halutaan tuoda mukaan yhteiskunnalliseen vaikuttamiseen.
Ja siihen liittyy sitten tämä uusliberaali ajatus siitä, että politiikkaa voidaan tehdä sillä tavalla, että ei ole, väitetään aina, että ei ole olemassa vaihtoehtoa. There is no alternative. Sillä iskulauseella on ajettu läpi vaikka minkälaisia päätöksiä, täysin järjettömiä ihmisille ja hyvin hyödyllisiä yrityksille ja pääomalle. Ja siihen pitää tarttua. Sehän johtuu siis esimerkiksi Suomessa hyvin pitkälti siitä, että meidän päättäjät käyttää samaa konsulttia. Tämä on itse asiassa tutkittu juttu. Suomen kunnat on pyytäneet samalta konsultilta ohjeet siitä, että miten niiden kuntien taloutta pitäisi hoitaa ja vahvistaa. Ja kun kysytään samalta tyypiltä, joka tietää ja on antanut ohjeet kaikille muillekin kunnille, niin sieltä tulee juurikin tällainen there is no alternative -vaihtoehto. Se on esimerkki siitä, miten voidaan ohjata meidän demokratiaa ilman, että se rikkoo mitään sääntöjä, ilman, että tapahtuu mitään rikosta. Se on kaikki täysin laillista ja siitä huolimatta se rajaa meidän kuntien keinovalikoimasta valtavan paljon sellaisia asioita, joita voisi oikeasti käyttää nykyisessä tilanteessa jo hyödyksi. Ja mun mielestä oli hienoa, että me saatiin tuohon meidän ohjelmaan työllisyyskysymyksiin nostettua esiin konkreettisesti yksi esimerkki. Sinne otettiin tämä niin sanottu pehmososialismi, jota on kokeiltu Englannissa. He itse kutsuu sitä tällä tavalla. Siellä on siis useita sellaisia taantuvia teollisuuskaupunkeja, jotka ovat päättäneet, että ne käyttää ne mahdollisuudet, jotka kunnilla on, nimenomaan sen kunnan, sen alueen talouden elvyttämiseen, ihmisten työllistämiseen, palveluiden parantamiseen. Ja ne päätökset on olleet yksinkertaisia, ne on kuvattu meidän ohjelmassa, ne on täysin toteutettavissa myös Suomessa. Ja ne on juuri esimerkki siitä, että vaikka se rakenne, mikä kunnissa on, pysyisi samana, niin sitä voidaan käyttää hyvin erilaisilla tavoilla. Ja se, mihin me halutaan käyttää sitä, on nimenomaan se, että me luodaan niitä työpaikkoja kuntiin, me parannetaan palveluita, me lisätään demokratiaa. Ja Suomessa on siihen hyvin soveltuva kuntalaki, ja me toivotaan, että se kuntalaki ihan oikeasti otettaisiin käyttöön sellaisena työkaluna kuin mikä se parhaimmillaan on. Kiitos. Kiitos, Pinna. Puheenvuoro pyytänyt myös Zeus. Joo. Hei. Semmoinen kysymys, että miten te näette, että kuntapolitiikan avulla voidaan kamppailla pääoman valtaa vastaan, kun me eletään kuitenkin porvarivaltiossa? Kiitos, Seus, hyvästä kysymyksestä. Onko meidän alustajilla jollain heti? No niin, Tiina on valmis vastaamaan. Kyllä, siis siitähän mä juuri äsken puhuin itse asiasta. Siitä, mitä voidaan tehdä jo tämän nykyisen systeemin puitteissa. Eli ei todellakaan niin kuin eletä maailmassa, joka olisi puolueeton, se on totta. Tämä koko järjestelmä ja hallinto on rakennettu niin, että se palvelee juurikin rikkaimpien ja pääoman etua. Se on aivan totta. Mutta siitä huolimatta niin sitä järjestelmää voidaan käyttää myös toiseen suuntaan. Eli nämä, mistä mä puhuin tästä pehmososialismista, niin sen idea on siis se, että kunnat alkaa investoinnit suunnata ja myöskin niin kun käyttää esimerkiksi silloin, jos he käyttää yksityisiä palveluntuottajia tai muita tällaisia markkinoilla toimivia, he asettaa ehtoja siitä, että minkälaisia näiden, miten näiden palveluntuottajien pitää toimia. Siellä rajataan siis sitä, että pitää työllistää paikallisesti, pitää ottaa vaikeasti työllistyttäviä töihin, pitää huolehtia ympäristöstä ja muuta. Ja jos näitä ehtoja ei täytetä, niin sopimusta ei synny. Ja kunnat on sen verran iso taloudellinen toimija, että niillä on siellä alueellisesti mahdollista suunnata sen alueen rakennetta johonkin tiettyyn suuntaan jo tässä nykyisessä järjestelmässä siitä huolimatta, että tämä on porvareiden vallassa oleva härveli tämä koko meidän demokratia, mutta sitä on mahdollista suunnata siihen. Ja sekin on totta, että ei pelkästään niin kuin kuntapolitiikalla eikä pelkästään kunnissa vaikuttamalla niin saada kapitalismia kaadettua. Semmoinen ei ole realistinen ajatus.
Mutta näkisin, että siitä huolimatta niin meidän pitää käyttää ne mahdollisuudet ja ne paikat, mitkä jo ovat olemassa, niin mahdollisimman tehokkaasti hyväksi. Kiitos Tiina, ja JP:llä oli vähän lisättävää ilmeisesti, ole hyvä. Ei mulla Tiinalle mitään lisättävää, mutta kun Jumala Zeus kysyy, niin on pakko osallistua keskusteluun. Kiitos siitä. Miten kamppaillaan suurpääomaa vastaan? Mä vähän laajentaisin kysymystä, että miten kamppaillaan siis tätä poliittista eliittiä vastaan, tätä nykytilannetta, koko tätä apatiaa luovaa tilannetta vastaan, niin se on osallistuminen. Sitten kun ihminen tiedostaa oman paikkansa, ymmärtää tämän taistelun kysymyksen, niin sä et voi muuta tehdä, kun alkaa vaikuttaa ensin siihen sun lähipiiriin, sun lähellä oleviin asioihin, ja sitten sä ymmärrät, että se on kysymys yhteiskunnallisesta vaikuttamisesta. Tiina mun mielestä hirveän hyvin avasi tämän inspiroivasti, mukaan kutsuvasti, mutta mä vielä sanoisin, että tämä ei lopu koskaan. Sitten kun meillä on sosialismi tai sitten kun meillä on kommunismi, niin meillä on ihan sama tavoite saada ihmiset mukaan osallistumaan heitä itseään koskeviin asioihin. Että tämä on niin kuin jatkuva mantra tiedoksi Jumalalle, että tämä ei lopu niin kuin tähän. Tämä ei ole viimeinen taisto, tämä on ikuinen kysymys. Kiitos JP. Mä lisään itse kanssa tähän, että ja hyvä, kun JP tulit näihin niin kuin pidemmän aikavälin tavoitteisiin, eli sosialismiin ja sen kautta kommunismiin, koska eihän ne mihinkään ole SKPn ohjelmasta kadonnut, vaikka kuntavaaleissa nostetaankin muita asioita. Mä itse aina ajattelen niin, että totta kai puhutaan sosialismiin siirtymisestä, mutta meidän pitää myös avata sitä, että mitä se tarkoittaa meille, että mikä niin kuin on se konkreettinen asia, mikä vie meidän mielestä yhteiskuntaa kohti sosialismia. Et jos puhutaan vaan sosialismin siirtymisestä, mutta sitä ei avata konkreettisilla yhteiskunnallisilla asioilla, niin ensinnäkin siinä käy niin, että siitä se unohtuu ihmisiltä, mitä se sosialismi onkaan. Ja toisekseen, jos yhteiskunnassa tilanteet kärjistyy ja aletaan lähestymään tilanteita, missä sosialismiin siirtyminen voisi olla mahdollista, niin silloin ihmisten on tiedettävä, mitä me kommunistit ollaan puhuttu jo vuosikausia siitä, että mitä se sosialismi meille tarkoittaa. Nyt en näe käsiä enää pystyssä, joten alan kyselemään meidän alustajilta sellaista loppukysymystä, ja sehän kuuluu niin, että minkä vuoksi JP, Tiina ja Riitta, kommunisteja, täytyy nyt äänestää näissä vaaleissa, ja sillä aikaa kun mietitte, niin mainostan vielä sitä vähän, että SKP edelleen hakee ehdokkaita kunnissa, ja nyt on niin kuin se mahdollisuus tarttua siihen tekemiseen ja tulla mukaan SKP:n ehdokkaaksi. Sitoutumattomana se onnistuu myöskin. Ja jos olet kiinnostunut ehdokkuudesta, niin voi mennä esimerkiksi skp.fi-osoitteeseen ja sieltä klikata ehdokkaaksi kohtaa, tai sitten olla paikallisiin SKP:n toimistoihin yhteydessä, tai vaikka pääsihteeriin Tiina Sandbergiin, tiina.sandberg@skp.fi, ja sinne kertoo haluan ehdolle, niin laitetaan ne pyörät pyörimään. Ja joo, JP voi aloittaa vastaamalla, miksi kommunisteja täytyy nyt äänestää. Ole hyvä. Kiitos. Nyt kevään 2021 kuntavaaleissa kommunisteja kannattaa äänestää, koska poliittista eliittiä ei kannata. Kiitos JP. Ja Tiina seuraavaksi. Meitä kannattaa äänestää sen takia, että on olemassa vaihtoehto, on mahdollista tehdä asiat ihan toisin kuin mitä tällä hetkellä tekee. Ja koska me ollaan nähty, että tämä nykyinen malli ei toimi, niin meidän täytyy kokeilla jotain uutta. Sen takia kannattaa äänestää SKP:tä. Kiitos Tiina, ja Riitta vielä kertoo oman näkemyksensä.
Joo, mä väitän, että meidän puheet ja teot ei ole ristiriidassa keskenään. Ja monella on varmaan kokemusta siitä, että kommunisteihin voi luottaa. Meidän takki ei käynyt tuulessakaan. Kiitos. Yhdyn näihin kaikkiin kommentteihin ja lisään itse vielä sen, minkä vuoksi kommunisteja pitää nyt äänestää ja miksi täytyy myös itse lähteä ehdolle, on se, että me ei luovuta ohjelmasta vain hallituspaikkojen toivossa. Pysytään ja pidetään siitä kiinni. Minä kiitän kaikkia osallistujia, kiitän alustajia ja suosittelen, että jos ette vielä ole menneet katsomaan skb.fi:stä meidän ohjelmaa, niin nyt se sieltä löytyy. Lukekaa, jakakaa jos tykkäätte ja lähdetään kohti kuntavaaleja tässä nyt voiton tavoittelulla, mutta ei sellaisella, mitä noi pääomapiirit tekee. Kiitos kaikille ja morjes. Moi. Moi moi. Moi. Moi moi.